tiukasti kiinni. Ja oikein tiukasti kiinni. Siika on mun käsiä. Mä pidin vähän kiinni. Joo. Miltä tuntuu vieläkin. Vaikka ei näy enää. Ei kun näkyy pienen. Ottaa mun pulssi. Kevyet vittu 1200. Joo, minulla on sitä ennen. Ja sit kun pääsi sinne ylös, niin siellä... Mennään vaan! Et sen mukaan oikeesti. En mä halua maksaa 30. Se on arvosta. Ui saatana! Ui saatana! Voltteja! Ei saatana! Heitä voltti vielä. Ei paljon tullut maisemia katteltua.